Moi kaikille, saa nähdä miten tämä menee, koska minä aina jännitän tässä kameran edessä. Tuntuu typerältä jutella jollekin kameralle pelkästään. Mutta tosiaan minä olen kouluttaja Lapin Hermorata-hierontaopistosta, eli Kaisa Hannula on minun nimeni. Ja tosiaan on eksynyt tähän hermorata-hieronnan pariin, todellakin eksynyt, eli mulla ei ole mitään tarkoitusta lähteä kouluttamaan hermorata-hierontaa, mutta kun olen tutustunut itse omien vaikeuksien vuoksi tähän hermorata-hierontaan, niin sen takia olen halunnut lähteä levittämään sitä kaikille ihmisille, jotta se olisi kaikille saatavissa. Ja tosiaan mulla on itsellä paljon taustaa siihen, että miksi tämä hermorata-hieronta on iskenyt mulle, ja minä olen saanut tästä apua suoliston toimintahäiriöihin, migreeniin esimerkiksi, jota mulla ei enää ollenkaan ole, samoin kuin sitten tällaiseen niin hermoston epävakaustiloihin, jotka on sitä aiheuttanut erilaisia toimintahäiriöitä minun elämään, ja niistä me tulen jossain vaiheessa kertomaan vähän enemmän. Eli tällainen traumapohjainen ADHD on esimerkiksi sellainen, mistä minä kärsin paljon tai on kärsinyt paljon. Ja tietenkin, kun siellä on tällaista traumaperäisyyttä tai sitten yleensäkin hermoston kuormitusta johonkin suuntaan, niin sitten monesti on helpompi hakea sellaisia parisuhteita, jotka on tällaisia epävakaita myöskin. Eli siellä sitten olen päässyt tutustumaan tähän narsismin maailmaan, ja se on sellainen, josta tykkään itse myöskin lukea paljon, jotta opin koko ajan. Ja se on vienyt sitten taas niin eteenpäin, eli olen lähtenyt opiskelemaan esimerkiksi ihmisten manipulointikeinoja, eli mitä ihminen voi käyttää toista vastaan. Ja ne on tietenkin niin positiivisuudessa kuin negatiivisuudessaan meihin vaikuttavia asioita, mutta ne on myöskin sellaisia asioita, jotka on hyvä tiedostaa, että miten ne asiat myöskin ihmisillä toimii. Mutta tosiaan minä olen saanut paljon apua tästä ja sen takia haluan tätä tuoda myöskin muille esille. Minä olen aloittanut matkani vuonna 2015 Hilkka Kaunisveden opissa tuolla Pohjois-Suomen Hermorata-hierontaopistossa ja olen valmistunut sieltä 2021, eli 6 vuotta on kouluttautunut tämän pariin. Aluksi kävin peruskierroksen tai tämän peruskoulutuksen, joka kestää sen 13 kuukautta. Sen jälkeen hermorata-hieronnan mestaritutkinnon, joka kestää 18 kuukautta siihen päälle. Ja sen jälkeen sitten olen kouluttautunut tietenkin näihin tällaisiin erilaisiin lisäkoulutuksiin ja siinä samalla kouluttajaksi ja koulutusoikeudet on saanut vuonna 2019 ja silloin siitä lähtien minulla on ollut jatkuvasti tällaisia koulutusryhmiä, missä on kouluttanut hermorata-hieroja, hermorata-hieronnan mestareita ja diplomi-hermorata-hieroja mestareita. Ja sillä tiellä on edelleen ja tunnen olevani omalla alalla ja siellä, mitä haluan oikeasti itse jatkaa ja tehdä eteenpäin. Minä aloitin nyt viimeisenä kiinalaisen lääketieteen opinnot, eli 2024, ja ne jatkuu sinne vuoteen 2027 asti. Ja siellä on ollut mulle todella suuri yllätys siitä, että miten paljon sisältyy siihen kiinalaisen lääketieteen koulutukseen. Eli vähän itse pietin sitä sellaisena akupainantana tai akupunktiona. Ne oli sellaiset, jotka oli itsellä tiedossa, mutta sitten taas, että me harjoiteltiin tosi paljon esimerkiksi tuinaa, joka on sellaista lempeää heijausta ja moksausta, jolla tuodaan sitten taas tätä lämpöä palelevaan kehoon, joka on minun mielestä yksi parhaita sellaisia energian nostattajia sekä sen, että sen tuottaa lämpöä. Vähän niin kuin sauna, mutta hellävaraisemmin tuo sen lämmön meidän kehon sisään. Ja se on tietenkin sellainen, mitä olen tykännyt tehdä ja olen tehnytkin siitä videoita tuonne minun Instagram-tileille. Minä olen kouluttautunut jäsenkorjaukseen, olen käynyt jäsenkorjausta jonkin verran, en valmiiksi asti, mutta myöskin sitten korva-akupunktion koulutuksen kävin tuolla Tampereella terveystakomossa. Sitten tämä tuina ja moksaus on tullut mulle viime vuonna uutena ja niitä tykkään kyllä tehdä. Saman tien niin esimerkiksi sellaisille iäkkäille ihmisille niin me tehtiin jouluaikana tosi paljon minun vanhemmille sitten taas tätä kehon lämmittämistä ja sitten taas sitä energisointia. Ja samoin kun olen käynyt sen purentalihaskäsittelyn, se on nykyvaivoista yksi tärkeimpiä ja hyvin vahvasti yhteydessä siihen meidän stressiin, että mitä enemmän me koetaan sitä stressiä, niin sen enemmän me tarvitaan sitten näitä purentalihaskäsittelyä siihen hoidon tueksi.
Sitten on tämä nivelten mobilisointi, eli jos on kipeitä olkapäitä tai polvia tai muuta vastaavaa, niin pystyn sitten mobilisoimaan niitä toimivammaksi. Verikuppaus mulla on ollut monia vuosia, eli sen on kouluttautunut jossain vaiheessa, varmaan silloin, kun on ollut hermorotahieronnan mestarikoulutuksessa. Sitten on tällainen kuin kuivakuppaus, eli joka tehdään paljaalle iholle sellaisella imupaineella. Ja sitä tykkään tehdä kyllä tosi paljon. Se on hirveän tehokas, auttaa aktivoimaan hermostoa ja samoin kuin verenkiertoa. Tulikuppaus on tullut nyt uutena viime vuonna siellä tuolla kiinalaisen lääketieteen koulutuksessa, joka on myöskin aika mahtava lämmön lisääjä sinne kehoon. Sekä sitten on käynyt esimerkiksi intialaista päähierontaa, ja intialainen päähierontahan on hyvin vahvasti samanlaista kuin tuo meidän hermorotahieronta, paitsi että hermorotahieronnassa mennään se koko keho. Ja päähän on sellainen, että kun me hoidetaan sitä päätä, niin me saadaan purettua siltä paljon sitä stressiä, saadaan sitä hermostoa toimivammaksi, meidän verenkierto alkaa toimimaan paremmin siellä päässä, niin se auttaa niin kaikkeen aivosumuun, tällaisiin traumareaktioihin, mitä meillä voi syntyä, ja se on tosi monipuolinen. Mutta hermorotahieronta tehdään aina kokonaisuutena ja siitä tulee sen nimi, eli me käsitellään siinä pää, sitten käydään ihminen kokonaisuudessaan päältä tai tuosta etupuolelta ja sitten käydään vielä takapuoli läpi siinä hieronnassa ja se on todella kokonaisvaltainen ja se kokonaisvaltaisuus sitten taas on siinä se niin kuin aivan paras juttu ja se auttaa käynnistämään sen meidän parasympaattisen eli sen parantavan hermoston sieltä. Eli me ei olla niitä hoitajia, vaan me ollaan vaan niitä aktivoijia ja se ihmisen keho tekee itse sen työnsä, kun sitä ärsytetään toimimaan oikealla tavalla. Koulutetun hierojan titteli minä kävin muistaakseni 2022, eli siellä Oulun hieroja-akatemiassa, ja se toi tosi paljon latinan kieltä, mitä minä halusin siltä, muun muassa siltä opinnoilta oli justiinsa tämä latina, ja sitten se oli yllättävän laaja koulutus myöskin. Mutta tällä hetkellä hoidan asiakkaita Oulun Haapalehdossa sekä koulutan oppilaita pääosin täällä Oulussa, mutta sitten Rovaniemi on yksi helppo paikka mulle lähteä kouluttaan ja sitten muuallekin, jos siellä on yli 4 oppilasta, niin olen lähtenyt sitten taas kouluttamaan. Mutta koulutukset alkaa Oulussa 2 kertaa vuodessa. Ja lähipäivät on kerran kuukaudessa, joten paikalle pääsee helposti myös kauempaa, eikä vaadi sitten ihan hirveästi. Lähipäivillä me pyritään siihen, että me käydään tosi paljon sitä otteita läpi, käydään sitten erilaisia tekniikoita siinä, jotta sitten taas vältetään niitä omia esimerkiksi ranteen ongelmia. Ja sitten taas sellaiset teoria-asiat minä olen pyrkinyt sitten taas opettamaan etänä tällaisilla videoilla ja sitten myöskin siinä, että tulee sellaisia pieniä videoita siitä, että miten asiat pystyy tekemään. Eli osa tulee etäopiskelussa ja osa sitten taas tulee tässä niin kuin lähipäivillä käytyä. Siinä on paljon asiaa, mitä pitää tulla niin kuin käydä läpi, niin se on helpompi vähän jaotella ja niistä päivistä tulee huomattavasti keveämpi, että olen huomannut, että siinä tulee tosi paljon sellaista niin kuin liikaa asiaa silloin, kun sen teorian ympää siihen sitten lähipäivään, niin sen takia on sitten päätynyt tällaiseen ratkaisuun, että osa on sitten etänä, pystyy käymään oman tahin mukaan silloin, kun itselle se sopii. Yrttitietouen sitten tähän minun systeemiin on löytänyt vuonna 2023. Se on minun rakas harrastus ja etenen siinä silleen hitaan, mutta varmoin ottein. Minä itse tykkään käyttää erilaisia yrttejä luonnosta ja tehdä ja kokeilla niitä, että miten niistä vaikutuksista tulee, samoin kuin etsiä tietoa, että mitä kaikkea pystytään hyödyntämään. Ja tällä hetkellä tämä Frantzillahan on hirveän hyvä tekemään näitä erilaisia esimerkiksi uutteita, joissa se yrtti uutetaan sinne alkoholiliuokseen. Ja sillä pystyy sitten taas niin kuin helposti hoitamaan sitä omaa terveyttä niin kuin tämän hoidon lisänä, mutta myöskin niin kuin itsellä on tarkoitus tuonne Instagram-tilille, Facebook-tilille ja tänne YouTubeen tehdä sitten sellaisia
sellaisia videoita, mitkä ihminen pystyy tekemään ihan itse omassa kotona ja sitten täydentää sitä hermorotahierontaa, taikka myöskin se, että jos siellä joku vika on, niin ei tarvitse heti ensimmäisenä juosta johonkin hakemaan sitä apua, vaan voi jotakin kokeilla ekaksi itse, että jos ne asiat lähtis vähän sen suttaantuun parempaan suuntaan. Mutta tosiaan minulla on sellainen itsellä laaja-alainen asiakaspohja, eli siellä on tosi monenlaisia kipuja, särkyjä. Osa käy ihan säännöllisesti kerran kuukaudessa, ja silloin kun aloitellaan tällaisia hoitoja, niin olisi suotavaa sitten taas käydä se viikon välein hoidot, mutta siihen minä käytän yleensä sitten itse oppilaita apuna, että itse en pysty siihen viikon välein tapahtuvaan hoitoon enää tänä päivänä. Mutta tosiaan siellä on erityyppisiä asiakkaita ja on sitten saatavilla näille minun oppilaille, että jos siellä tulee jotakin ongelmia, niin he sitten laittaa viestiä tai soittaa mulle ja minä sitten neuvon heitä eteenpäin oman parhaan tietoni mukaan. Ja pääosin mulla on tosiaan sellaisia kerran kuukaudessa hoidettavia asiakkaita, mutta osa on sitten taas, että kuntoutuessaan jättäytyneet siihen, että vaan ylläpidetään sitä hyvää kuntoa sillä, että käsitellään muutaman kerran vuoteen. Ja sitten siinä on aina sellaista pientä vaihtuvuutta, joka virkistää tietenkin itseäkin, mutta myöskin niin on tukena edelleen siinä asiakkaissa. Tämä ei ole pelkästään sitä kehohoitoa, vaan se on joillekin myöskin hyvin vahvasti sitä psyykkeen hoitoa, että saa jollekin jutella niistä omista ongelmistaan. Ja mielellään sitten on siinä kuuntelevana korvana, ja jos on jotakin järkevää sanottavaa, niin saatan jopa jotakin mainitakin asiasta, vaikkei se aina ihan järkevää olisikaan. Mutta tosiaan kaikki aina menee eteenpäin, ja nyt mulla on sellainen uusi juttu tulossa, tällainen ensimmäinen verkkokurssi, joka on tarkoitettu siihen oman terveyden tueksi, eli miten me pystytään sitten taas hoitamaan omaa terveyttään. Siitä on apua etenkin sellaisille, jotka ei ole tähän asti huomioineet sitä omaa terveyttä, niin siihen tarkoitukseen sitten taas itse olen tämän luonut, mutta myöskin varmasti sellaiset, jotka tekee päivittäin hoitotyötä, niin hyötyy siitä myöskin omalta osaltaan. Mutta ennen kaikkea minä painotan sitä sellaisille ihmisille, joilla ei ole sitä tietoutta eikä sitä ymmärrystä siitä, että mitä kaikkea voi tehdä. Me tehdään sellainen pieni analyysi, eli minkä tyyppisiä ihmisiä ollaan ja sitten, että mitkä esimerkiksi yrtit meille sopii ja sitten, että minkälaisia liikuntaharjoitteita. Ja nyt ei puhuta mistään tunnin liikuntaharjoitteista, vaan justiinsa tällaisista pienistä harjoitteista, mitä tuun tuonne Instagramiin osaltaan laitan, mutta täällä on sitten ihan oman tyyppiset sitten taas harjoitteet, että mitä me tehdään siellä verkkokurssilla, niin ehdottomasti kannattaa tutustua siihenkin jossain vaiheessa. Minun vahvuus on varmaan se laaja-alainen kiinnostus kaikkia asioita kohtaan ja se, että kun minä johonkin alaan, niin minä lähden kääntelemään kaikki mahdolliset kivet, jotta minä ymmärtäisin paremmin. Ja mulla on tällä hetkellä nämä erilaiset tutkimukset ja sitten se vanha hyvä tieto on niitä vahvoja mielenkiintoa herättäviä aiheita, eli luen iltaisin varsinkin niin paljon tällaisia anatomiasta ja fysiologiasta sekä ehdottomasti psykologiasta kertovaa kirjallisuutta. Ja psykologia on ollut mulle ihan pienestä pitäen sellainen, mitä tykkään käydä läpi ja ymmärtää. Ja se ihmismielihän kuuluu siihen kehoon, niin yhä enemmän minä olen sitä mieltä, että tuossa hermorotahieronnassa on tärkeää osata sitä psykologiaa, jotta sinä ymmärrät, miksi me mitäkin asioita koetaan ja mitä niistä asioista sitten seuraa. Ja vähän sitä, että vaikka meitä ei normaaleja ihmisiä kyllä tästä maailmasta löydy, niin se, että se antaisi sellaisen viitteen siitä, että kaikki mitä me koetaan, niin sille on syynsä, miksi me sitä koetaan. Ja me on enemmän sitä mieltä, että nämä kaikki meidän henkiset jutut, niin ne tulee sieltä kehosta, mutta tietenkin myöskin se, että jos meille tapahtuu jotakin isoja asioita, kuten esimerkiksi se puolison kuolema, niin se vaikuttaa sitten myöskin sinne kehoon. Tai sitten joku narsistiset ihmissuhteet, niin miten ne lähtee muovaamaan meidän aivoja. Tai joku lapsuuden trauma, niin se on voinut jo heti alkuun muokata niitä meidän
meidän aivoja siihen muotoon, että se hermosto on jatkuvassa sellaisessa hälytystilassa. Ja sitten taas tuolla hermoratahieronnalla me pystytään sitten tasoittamaan se traumahermosto sellaiseksi, jotta me pystytään tiedon avulla hallitsemaan niitä reaktioita, mutta etenkin, että ne reaktiot ei ole enää niin syviä, etteikö niitä voisi hallita, jos me käydään säännöllisesti siinä hermoratahieronnassa. Ja toimii hirveän hyvin esimerkiksi jonkun psykoterapian tukena. Ja uskon, että tällä minun laaja-alaisella kiinnostuksellani ihmiskehoon se tuo pohjaa kaikkien ja etenkin minun itteni hyvinvoinnille. Minä olen tällainen monipuolinen, monimutkainen nainen, joka on löytänyt hoitamisesta syvän rakkauden ja oman elämän tarkoituksen. Ja ihmisellä on hirveän tärkeää se, että se löytää sen elämän tarkoituksen, jota se pystyy lähteen seuraamaan ja sillä auttamaan muita tai jotenkin kuulumaan osaksi sitä yhteisöä. Eli tämä on se minun osaaminen ja sitä minä olen halunnut lähteä kehittämään sillä osaamisella, mikä minulla tällä hetkellä on. Minä olen siihen lisäksi äiti, yrittäjä ja puoliso, joten se ajan multitaskaus on aika haasteellista välillä ja joskus se sujuu ja joskus ei. Mutta minä olen opetellut tällaisen keinon muuttaa sen minun epätäydellisyyden minun omaksi voimavaraksi ja sen, että osaan antaa itselleni anteeksi ja osaan hakea sitä omaa aikaa silloin, kun se on tarpeen. Ja asettaa ne omat rajat, jotka on meille hirveän tärkeitä. Ja kaikista tärkein, mikä minun mielestä on, niin on se turva. Ja sitten siihen turvaan kuuluu ne rutiinit, jotka sitten tuo sen turvan osaksi meidän jokapäiväistä arkea. Mutta kiitos minun osalta, että jaksoit kuunnella tämmöisen sepostuksen, että kuka minä olen. Ja toivottavasti tässä tuli hyvää tietoa myöskin sinun elämään jollain tavalla. Kiitos.